Meidän kaunis Vapauden puisto. Se on nyt sitten tämän näköinen. Voisiko tätä kutsua raiskaukseksi? Ai hyvänen aika. No kaupungintalo näkyy nyt kuitenkin tuosta. Ja sekö se oli se tarkoitus? Voi voi. Minusta se oli kyllä ihan hieno se kaupungin puisto semmosena, tai tämä Vapauden puisto semmosena kuin se oli. Ei olisi tarvinnut ruveta repimään auki ja kaatamaan vanhoja puita ja tekemään siitä modernia. No, jäämme odottamaan, että minkälainen siitä tulee. Tämän näköinen se on nyt. 13. päivä kesäkuuta 2019.